Selkovinkit, Leena Kaivosoja, kotitekoisen poikabändin alkeet. Rene ei ole alkuunkaan yläkoulun suosituin poika. Hän on välttynyt pahimmalta kiusaamiselta olemalla mahdollisimman näkymätön. Ysiluokalla Renelle tulee äkkiä sellainen tunne, että kotipaikkakunnalla ei tapahdu mitään. Hän päättää perustaa bändin, vaikka ei osaa laulaa, soittaa eikä tanssia. Eikä erityisemmin halua olla huomion kohteena. Kaverinsa Hildan avulla hän saa suostuteltua mukaan bändin kolme kaveria, joista yksi jopa osaa soittaa. Ensimmäinen esiintyminenkin on tarjolla koulun unkaripäivässä, vai onko sittenkään? Rehtorin ja opettajien on kumman vaikea päättää, saako bändi esiintyä vai ei. Miksi ennen niin hiljainen ja huomaamaton Rene yhtäkkiä haluaa huomion keskipisteeksi?